teidän mielestä semmoinen ultimate ankka-hahmo saa olla myös esim. Ulkomainen henkilö, jos ei kotimaasta löydy? No jos nyt tosissaan miettii, niin toi Ismo, joka tuolla nyt soittaa, niin eikö se voisi olla hyvin Miksei? Tai Johanna vois kans toimii. Mistä syystä se vois sun mielestä toimia ankka-hahmona? No, kyllä se toimii yleensä. Se toimii yleensä. se Juhan nyt toimii roolissa, se on monipuolinen mies. Joo, ja sitten päättäkäämme nyt haastattelukysymykseen tämmöiseen, että talvi on tuossa taas kolkuttelemassa pikkuhiljaa ovelle. Niin mitä ihmisten kannattaisi tehdä ensi talvena? Ensi talvena? En mä usko, että talvi tulee. Musta tuntuu, että se jää väliin täältä. Toppiskävelyt on totta kai. No niin, Joo, talvinen. Joo, toppiskävelyt. Siis jos kaveri tai pariskunta samanlaiset toppatakit. Ihan pari korttelia tai pidempi, mutta jos se on toppiskävely, toppatakki kävely. Varsinkin sunnuntai iltapäivisin.